muistakaa nyt aviomiehen mallia. Minä halusin tulla tähän laulamaan saarna virren, että nyt menee hyvin sitten jälleen. Taivas on uskoni määrä, matkalle en tahdo jäädä. Laukaa jo sintävät rannan, autuhan ihanan maan. Tulo mukaan. Mä jaan muutaman raamatun kohdan, mitä mä oon nyt pääsiäisenä ajatellut. Ne on aika lyhyet. Johanneksen evankeliumi 19 ja 26. Kun Jeesus näki äitinsä ja sen opetuslapsen, jota hän rakasti, seisovan siinä vieressä, sanoi hän äidillensä, vaimo, katso poikasi. Sitten hän sanoi opetuslapselle, katso äitisi. Ja siitä hetkestä opetuslapsi otti hänet kotiinsa. Tämä on niin kaunis paikka. Jeesus oli just kuolemassa ristillä ja hän huolehti äidistään, että Johannes ottaa äidin huostaansa. Siitä hetkestä opetuslapsi otti hänet kotiinsa. Ja sitten tämä jatkuu. Sen jälkeen, kun Jeesus tiesi, että kaikki jo oli täytetty, sanoi hän, että kirjoitus kävisi toteen, minun on jano. Siinä oli astia, hapanviiniä täynnä, niin he täyttivät sillä hapanviinillä sienen ja panivat sen iisoppikorren päähän ja ojensivat sen hänen suunsa eteen. Kun nyt Jeesus oli ottanut hapanviinin, sanoi hän, se on täytetty, ja kallisti päänsä ja antoi henkensä. Se on täytetty. Mä luin tämmöisen asian, että roomalaiset keisarit taistelussa, ei keisarit vaan kenraalit taistelussa, käyttivät tällaista, kun he näkivät sieltä korkeammalta, että heidän sotajoukkonsa ovat saamassa voiton, niin he nosti tämmöisen lipun, jossa luki teleste muistaakseni, ja se tarkoitti, se on täytetty. Ja silloin joukot ryntäsivät ja voitto tuli. Jeesus huusi tämän se on täytetty huudon sieltä. Ja
Kolossalaiskirjeessä sanotaan myös nämä sanat, että Kolossalaiskirje 2:13-14 tai 14:15. Tuosta 13. Teidät hän teki eläviksi yhdessä hänen kanssaan antaen meille anteeksi kaikki rikokset ja pyyhki pois sen kirjoituksen säädöksineen, joka oli meitä vastaan ja oli meidän vastustajamme. Sen hän otti meidän tieltämme pois ja naulitsi ristiin. Hän riisui aseet hallituksilta ja valloilta ja asetti heidät julkisen häpeän alaisiksi. Hän sai heistä hänen kauttaan voiton riemun. Jos meistä joskus tuntuu, että voiko on vaikea, kun syntiä et on saada anteeksi, niin hän pyyhki pois sen kirjoituksen säädöksineen, joka oli meitä vastaan. Me saadaan turvautua Jeesuksen täytettyyn työhön. Sitten täältä löytyy ihana kohta. Niin, muistetaan sekin, että ristillä Jeesus vei jo paratiisiin mukanaan yhden ryövärin. Halleluja. Hän oli vaan sanonut, oli tuntenut, että vikaa on näissä hänessä ja siinä toisessa ryövärissä. Muista meitä, muista minua, kun tulet valtakuntaasi. Niin Jeesus sanoi, tänä päivänä olet oleva paratiisissa minun kanssani. Johanneksen evankeliumin 20. luku. Siellä on jälleen ihan ihana kohta. Maria, 11. jae. Mutta Maria seisoi haudan edessä ulkopuolella ja itki, kun hän näin itki, kurkisti hän hautaan ja näki kaksi enkeliä valkeissa vaatteissa istuvan, toisen pääpuolessa ja toisen jalkapuolessa siinä, missä Jeesuksen ruumis oli maannut. Nämä sanoivat hänelle, vaimo, mitä itket, hän sanoi heille, ovat ottaneet pois minun herrani, enkä tiedä mihin ovat hänet panneet. Tämän sanottuaan hän kääntyi taaksepäin ja näki Jeesuksen siinä seisovan, eikä tiennyt, että se oli Jeesus. Jeesus sanoi hänelle, vaimo, mitä itket, ketä etsit? Tämä luuli häntä puutarhuriksi ja sanoi hänelle, Herra, jos sinä olet kantanut hänet pois, sano minulle, mihin olet hänet pannut, niin minä otan hänet. Jeesus sanoi hänelle, Maria. Tämä kääntyi ja sanoi hänelle hebrean kielellä, rabuuni. Halleluja. Ja Jeesus lähetti Marian viemään evankeliumia muille. Siitä lähti evankeliumin julistus. Amen. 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 Pyhä kirja meille kertoo sanomasta helluntain, kuinka Herran omat viipyi hengen voimaa odottaen. Silloin tuli hengen saapui, synnin saastan poltti pois, että koko Herran kansa voiton titakaan käydä pois. Lähtikää mukaan, vielä liekki hengen lankeen, voima sana sillä Herra sama on, eilen tänään ainaisesti, kiitos siitä soikoon. Herran omat voittoisasti, pahan valtaa vastustaa, pelastuksen kalliin viestin maailmalle kaiuttaa. Vielä liikki hengen lankeen, voimansaan hallelujaa. Hengen lankeen, voiman saat hallelujaan. Jos vain seurakunta ottaa, saapu henki hellu.
näin, vaan tappiolle jättäin. Herran kansan uudistain, viesti kallis voittoon kulkee. Yllä merten päällä maan, ristilippu korkealle, taisteluissa nostetaan. Vielä leikki hengen lankee, voimansaan hallelujaa. Vielä leikki hengen lankee, voimansaat hallelujaa. Voi välli, että on ihanaa. Ja vielä yksi laulu. Tässä pyydän kertosäkeeseen sitten mukaan. Yksin Jeesus Kristus on Herra, hän on voimallinen. Golgatalla voitti hän kerran vallat pimeyden veressä. Se syntien lunnaina on, veressään on valtava voima, voima taivaallinen. Veressään on valtava voima, voima rakkauden. Sairaudet hän ristille kantoi, vangittuille soi vapauden. Ristin avaimet tuolenaan antoi monille pelastukseen. Veressään on valtava voima, voima taivaallinen. Veressään on valtava voima, voima rakkauden. No niin. Ihana teksti. Täältä Raamatusta ei oikein muita löydykään kuin ihania tekstiä. Halleluja. Tämmönen teksti. Johanneksen evankeliumin 6. luvusta. Ja sieltä jakeesta 11. Muutamia. Ja Jeesus otti leivät ja kiitti ja jakeli istuville, samoin kaloistakin, niin paljon kuin he tahtoivat. Mutta kun he olivat ravitut, sanoi hän opetuslapsillensa, kootkaa tähteeksi jääneet palaset, ettei mitään joutuisi hukkaan. Niin he kokosivat. Ne ja täyttivät 12 vakkaa palasilla, mitkä olivat 5 ohraleivästä jääneet tähteeksi niiltä, jotka olivat aterioineet. Sä ajattelet nyt, että eihän tällä ole mitään tekemistä pääsiäisen kanssa. Sattuu muuten olemaan. Jeesus sanoi, että minun lihani on totinen ruoka ja minun vereni on totinen juo. Eli hän sanoi myöskin, että hän on elämän leipä. Näin ollen tämä on ihan täyttä totta. Elämän leipä. Tässä nyt näytetään esimerkkiä inhimillisellä tasolla, mutta siinä on viesti. Se on mua nyt taas siunannut tämä teksti. Kuinkahan monta kertaa minä olin tuon lukenut kuin yhden kerran, että hyvänen aika, voi miten valtava tässä sanotaan.
mitä varten ne ylijääneet palaset piti koota ja niistä tuli noin paljon. Sitten Herra opetti minua vähän ja sanoi, että tämä osoittaa sen, että Jeesus ei halua yhdenkään sinulle tarkoitetun siunauksen joutuvan hukkaan. Well, tämä olikin ihan mahtava juttu. Ja kun mä ajattelen Jeesusta elämän leivänä, sitä on varattu niin paljon, että Herra sanoi, menkää kaikkeen maailmaan ja saarnatkaa evankelmia kaikille luoduille. Minkä tähden? Koska on varattu. Halleluja. Lähetystyöntekijät kokevat aina välillä hyvin konkreettisesti myöskin tämän. Oli semmoinen kaupunki, jossa sitten jo osa sitä kaupungista, se oli niin jumalatonta meininki, että ihmiset niin kuin neuvoi lähetystyöntekijät, että sinne älkää menkö. Älkää menkö sinne. Ja kun lähetystyöntekijät kävivät rukoustaistelua, niin he yhtäkkiä kokee, sinne pitää viedä elämän leipää. Sinne pitää viedä. Ja niin ne lähtevät. Hyvin väkivaltainen kaupungin osa. Mutta he veivät. Ja yhtäkkiä tässä leivässä, elämän leivässä, tulikin niin rajut siunaukset. No me tietysti ajattelemme, että no tämmöinen lähetystyöntekijä, niin sen pitää olla tämmöisiä, niin kuin täällä on näitä voimamiehiä. Mutta tämä lähetystyöntekijä sattui olemaan hentonainen. Mutta hänellä ei ollut hento Jeesus. Hän meni sinne. Ja niin kummasti, että hän rupesi näitä oikein vaikeita, oli tämmöisiä sairaita ja hyvin vaikeasti vammautuneita ja vammaisia ja kaikenlaisia. Hän meni ja rupesi siunaamaan heitä ja kertoi heille Jeesuksen rakkaudesta. Kerto heille, että Jeesus on tullut tähän maailmaan tuomaan todellisen elämän. No toiset, se on tälläkään nyt hyvänen aika, mutta tämä sisar oli ollut Jumalan koulussa. Ja hän ymmärsi, että näille ihmisille Jeesus on varannut siunauksen ja mä vien sinne. Ja sitten alkoi tapahtua kummia asioita. Semmoisia pieniä rampoja lapsia, jotka oli tosiaan. Ajattele siellä, kun tämä nainen kertoi Jeesuksesta ja hänellä oli sitten avustajiakin. Yhtäkkiä jum. Rupesi nämä vammaiset jäsenet paranemaan ilman mitään sen suurempia juttuja, mutta Jeesus oli varannut sinne sellaiset väkevät siunaukset. Ja siellä alkoi
suuria herätyksiä. Mitenköhän paljon siellä, sanotaan, että tuhansissa oli sitten loppujen lopuksi niitä seurakuntia, mitä siellä niin syntyi alussa. Tietysti pienempiä, mutta se oli aina tämä. Ne veivät Jeesuksesta hyvän sanoman. Minä nyt kun luen tätä tekstiä, niin mä ajattelin, että kyllä tämä on ihme. Kotkaa tähteeksi jääneet palaset, ettei mitään joutuisi hukkaan. Tämä oli nyt esimerkkiä tuolla. Nyt mulla on sinulle oikein hyviä uutisia. Minä tiedän hengessä, että Herra on varannut täällä monia varten siunauksia, jotka jostain syystä eivät ole vielä päässeet sinun elämääsi murtautumaan läpi. Mutta ne on varattu sinua varten. Halleluja! Niin ihanasti, ettei sun tarvitse muuta kuin ottaa vastaan. On se hurjaa tämä evankeli. Minullakin silloin uskovaisen kodin jumalattomana nuorena menen. En minä tiennyt, että minua varten oli varattu siunaus. En tiennyt. En minä tiennyt, että mun puolesta oli niin paljon rukoiltu. En minä tiennyt, että Jumalalla on suunnitelma mun elämälle. Mutta silloin tuli se yksi päivä, 16. päivä heinäkuuta vuonna 1967, siellä Ruotsissa, Skutskärissä. Jostain syystä minä menin yhteen suomalaiseen perheeseen vaan sunnuntapäivänä kylälle ja siellä olikin Raamattu piiri. En minä tiedä, että sillä oli varattu Pentin pojalla jotain väkevää. Et yhtäkkiä Herran sana tuli mun sydämeen. Toiset ei tiennyt mitäs. Ja se sana oli tämä, mitä se ihmistä hyödyttää, vaikka hän voittaisi omaksensa koko maailman, mutta saisi vahingon sielullensa. Hyvänen aika. Tämähän pani minut valinnan paikalla. Mä yhtäkkiä tajusin, mistä on kysymys. En mä ollut tiennyt, että siellä oli varattu minunkin varten siunaus. Pelastuminen, vapautuminen, pyhälähimmän täyttyminen ja kaikkia väkeviä asioita. Kuule siellä, minä kuuntelin, kun ne innokkaasti keskusteli. Oli Jeesuksen toisesta tulemuksesta kysymys silloin. Ja siellä mamma sanoi, halleluja, Jeesus tulee pian. Toinen sanoi, aamen. Ja minä odotin, että kun tulisi pieni paussi, niin mä sanoisin, mutta oli erittäin. Toinen taas, minä olen nähnyt unia ja mitä kaikki. Sitten kun pikkunen paussi tuli, niin mä sanoin, että minusta tuntuu, että Jumala kutsuu minua. Ne oli heti tilanteena. No, voidaanko rukoilla? Mä tsekkin. Minä löin polvilumpiot lattiaa heti. Ensimmäisen kerran aikuisena ruko. Kaikki oli niin valmista. Minun tarvitsi vain ottaa vastaan. Minkä tähden? Koska ne oli varattu minua varten. Tiedätkö, että sinua varten on varattu tätä elämää leipää Kristuksessa Jeesus. Ja Herra ei halua, että se jää hukkaan. Se on otettu talteen. Ja sitten kuule, kun sä olet, joo, kun sä sanot, että Herra on okei, niin kuule Herra sanoo, että poikani, tyttäreni, ota vastaan. Ota vastaan. Ota vastaan. Minun elävän leivän. Minut elävän leivän, sanoo Jeesus.
Mä ajattelin jälkeenpäin, että miten ihmeessä minä pelastuin sitten niin helposti. Mä oon jälkeenpäin ajattelin, että eihän siinä kaikki oli tehty valmiiksi. Vuosien rukoustaistelut, josta mä en tiennyt mitään. Ja suunnitelma. Mä oon täälläkin sen varmaan kertonut monta kertaa. Ajattelin, että sitten kun minä olin ainakin 30 vuotta jo saarnannut evankeliumi, niin minun äidiltäni lipsahti tämmöinen yksityiskohta vaan se, että kuule silloin kun isä oli lähdössä ensimmäiselle saarnamatkalle, hän siunasi minut ja siis äiti sanoi itsestä, että minut ja sitten Eskon ja Askon ja Marjataan, oli vain 3 lasta siihen aikaan. Niin siunasi. Ja kun isä oli pannut käteensä minun päälle, niin hänelle tuli profeetia. Ja hän sanoi, ja Herra Jeesus, tämän askopojan minä luovutan sinun valtakuntasi työhön. Koskaan he eivät mulle puhuneet siitä. Mutta se oli varat. Ja sitten kun mä viime löin portit auki, niin tuli niin mahdottomasti. Siunausta, väkevyyttä. Kun oltiin rukoushetkissä, niin mä ihmettelin, että ikään kuin mun päälle tuli sellaista voimaa, että mulla oli niin kuin 10 sentin voimalla lataus jokaisella puolella. Varmaan jotkut katsoi, että taitaa mielenterveys vähän horjua. Oli varattu siunaus. Ja minulla on näitä hyviä uutisia tänään sinua varten. Herra on varannut sinua varten. Siunaus. Elämän leipä. Joka syö tätä, elää iankaikkisesti, sanoi Jeesus. Halleluja. Kulle rupee melkein kiitättämään, vaikka on pikkusen tämmönen jörö luonne, niin kuin minä. Meinaa mennä sinne. Kulle yhtäkkiä alkaa Jumala. Ja kulle nämä, mitä Herra on varannut sua varten. Muuten se, mistä mä äsken puhuin, sen lähetystyöntekijä. Se oli Mombasassahan se, oli se Heidi. Joo. Sehän meni kans näin, se ihmetti, että kun kaikki on valmista ja hirvittävät alueet. Mutta Jumala oli varannut heitä varten elämän leipää, pelastuksen, parantumisen. Sanotaan nykyään, että kun niin vähän on parantumisia, koko ajan tapahtuu ympäri maailmaa. Joo. Se on vaan, että me olemme täällä lännessä vaan pikkasen laskelmoa viemään. Ja meidän mielestä se pitää mennä näin ja näin ja näin. Mutta kun Herra sanoo, että ei, vaan se pitää mennä noin, noin ja noin. Ja illan lähtee menemään. Herra on erikoistunut mahdottomiin asioihin. Oh, halleluja. Sinun elämääsi Herra haluaa nyt puhaltaa sellaisen voiman latauksen. Se kuuluu tähän elämän leipään. Se on se jumalallinen kosketus ylhäältä. Oh, halleluja. Kun mä sain päästä tätä kokemaan, niin mä ajattelin, että kyllä ei minunkaan päässä ihan kaikki ole kunnossa, kun tämmöstä minä juoksin pakoon 6 vuotta. Enkä tiedä, että tämmöinen on varattu mua varten. Anna tänään elämäsi Jeesukselle tällaisena pääsiäissunnuntaina juhlakokouksessa. Ja sinä tulet saamaan koko latauksen, halleluja. Koko latauksen, voi kiitos Jumalansa. Mä uudestaan sanon, koko lataus, sillä se on varattu sinua varten. Ja vain sinä voit ottaa sen vastaan omalla kohdallasi.
Halleluja. Herra tekee ihmeitä ilman määrää. Aiko mä oon rakastunut Herraan Jeesukseen, että hän on niin ihmeellinen. Mekin Lennukan kanssa me ollaan niin paljon reissussa ja välillä väsyneitä. Mutta mitä? Yhtäkkiä kun tulee voitelu päälle, niin minä en ole köyhä enkä kipeä. Joo, halleluja. Mä rupean heti ehdot, eikä hän lähetä käymään Amerikassa. Se on se voitelu. Ja katso, sä jolla on vaikeita sairauksia ja tällaisia. Mä koen tässä, Jeesus oikein rohkaisee sinua. Ota vastaan koko siunaus. Sinua varten on varattu. Sinua varten on varattu. Kuule ja voi että mikä ilo ja riemu. Halleluja, halleluja, halleluja. Katsos, Jeesus on kuullut ne rukoukset. Meidän puolesta on paljon rukoiltu. Se sanoo, että mistä se asenti? No, meillä voi olla näitä sukulaisia, muutama sukupolvi taaksepäin. Leenan kanssa muisteltiin. Leenakin sanoi, että heti kun hän muistelee taaksepäin siinä, mitä on puhunut. Siellä on ollut mulle tuolla hetkinen siinä Porin lähellä Ahlaisissa. Ajatelkaa, väkevät, se oli niitä rukoilevaisia, väkevät hengenvuodatukset. Ja siellä puhuttiin, oli kuulemma puhuttu kielillä ja ihan hirveitä, kun näkivät kuulemma ilmestyksiäkin ja kiittelivät Herraa. Ja nämä tuli sitten, Leena ei tiennyt mitään, että siellä on ollut sellaisia, niin ne oli varovasti hänelle kertonut, mutta Leenahan oli jo sisäpuolella valtakunta, se Leena riemuitsi, että suvussa on sellaisia ihania asioita. Oli varattu myöskin Leena. Ja sitten Kalevi Lehtinen sai ohjata Leenan tämän ottamaan vastaan. Tiedätkö, että Jumala on varannut sinua varten paljon siunaus ja rikkaita asioita. Sinuakin, joka katselee tätä jo netin kautta, Jumala on varannut siunauksen. Ja kun mä tässä pian rukoilen, ja yhdessä tässä ylistetään Herraa, niin sielläkin tapahtuu. Minä saan aina silloin tällöin viestejä siitä, mitä Herra on tehnyt, kun on televisio-ohjelmassa ollut ja siellä puhunut ja näin, niin ihmeellisiä. Yksi juristi sanoi, että hänellä oli mennyt selkä ihan hajalla ja yksi kerta leikattu ja toista kertaa olisi tehnyt leikata, mutta kirurgi sanoi, että ei ole mitään tehtävissä. Ja tämä oli kristillisestä kodista tämä henkilö ja lapsena ollut uskossakin, mutta sitten kun opiskelemaan lähti, niin kaikki oli vähän kylmettynyt. No enhän minä tiennyt, minä saarnasin siellä televisiossa ja yhtäkkiä mä sain sanan, että sun selkäsi paranee nyt. Kiitos. Niin tiedätkö mitä? Leenan kanssa oltiin siellä päin, missä tämä oli, niin käydessä, niin julkisesti tämä henkilö todisti. Hän sanoi, että kerta kaikkiaan, niin hän kuuli vähän salaa, katso TV7, mehän sanoi, uskovaiset kanavat, ei sitä päässä katsoa. Ja, no niin, niin se katsoi sitä, mutta kuule, ajatelkaa. Hän sanoi, että kun se yhtäkkiä, hän katsoi salaa, niin se tuli, että ja sinun selkäsi paranee nyt. Niin hän sanoi, että hänen päällensä hulmahti sellainen voima. Ja yhtäkkiä mä oon terve, hyppäs pystyyn ja rupes ylistämään Herraa. Jos siellä olisi ollut sairaanhoitohenkilö, mutta hän olisi varmaan soittanut ambulanssi, että nyt menee kaikki sekaisin. Mutta hän parani siinä hetkessä. Hän itse todisti. Se on mulle valta. Mitä varten näin? Jeesus oli varannut häntä varten. Paholainen oli pitänyt kauan, että ei vain tulisi, mutta nyt se tuli sitä television kautta. Eikö ole ihanaa? Tämmöistä sähköä vaan kuule, halleluja! Ja sitten tapahtui. Ja mulla oli tämmöinenkin, että
joku sanoi, että hänellä oli hirveän kipeä isovarmas. Mä ajattelin, että onko paljon isävarmaa puolesta kukaan rukoillut, en tiedä. Mutta tiedättekö, Jeesus oli varannut. Se oli ollut hyvin kiusallinen. Ja kuulemma taas oli se ohjelma, tie on valmis ohjelma menossa. Ja yhtäkkiä olin sanonut siinä, että ai niin vielä, iso varvas paranee. Sillä hetkellä voimavirta meni. Hän kertoi mulle tämä henkilö muuten hiljattain. Se oli varattu! Huutasinpa vielä kovempaa, jos jaksaisin. Jeesus on varannut sinua varten väkeviä siunauksia. Mitä sinulta vaaditaan? Sen verran, että nöyryt ottamaan vastaan. Halleluja. Nöyryt kääntymään Herran puoleen. Ylistys Jumalalle. Herra on erikoistunut maharottomiin tapauksiin, eikö ole kiva? Mulle joku sanoi, että minä olen niin maharoton, niin mä sanoin, että hienoa, Jeesus on erikaistunut niin, ihanko totta? Mä sanoin, asia selvä, pannaan ranttaliksi. Tämähän auttaa Herra. Kiitos Jeesus, että sä oot laskenut ihmeellisen voitelun tähän hetkeen. Kiitos Herra, että tänään sinä sanot, että kaikki on valmista. Herra ei halua yhdenkään sinulle tarkoitetun siunauksen menevä hukkaan. Ei ainoakaan! Tämä meinaa kuule tuntua ihanalta, mutta se onkin sitä. Halleluja. Nyt rukoillaan. Herra Jeesus, kiitos läsnäolostasi. Kiitos Pyhä Henki, että olet mukana tässä tilaisuudessa. Herra, kiitos, että tänään auttaa Herra. Herra, kiitos, että olet monille kuulijoille varannut siunauksen. Herra, kiitos, että me saamme nytten vastaanottaa armosta lahjana. Ja Herra, kokea, että Jeesuksen veri puhdistaa kaikesta synnistä. Halleluja. Ja Jeesuksen nimessä sairauden vallat murtuvat. Halleluja. Oh, halleluja. Kiitos voitelusta, joka on todellista. Oremme shanto kronia saide. Kun me tässä rukoilemme, haluatko sinä nyt tarttua tähän lupaukseen? Anna kädelläsi merkki reilusti. Halleluja. Reilusti kaikkialla siellä. Kaikkialla, jotka haluatte ottaa vasta. Joo. Jumala näkee kaikkialla siellä. Halleluja. Ja vaikka teidän syntynevät veriruskeat tulevat ne lumivalkeiksi. Vaikka ne ovat purppuran punaiset, tulevat ne villan valkoisiksi. Herra, kiitos, että sinä siunaat näitä rakkaita. Halleluja. Ja kiitos Jeesus, että sinä myöskin jonkun kohdalla sinä pistät syöpäsolut menemään toiseen suuntaan. Ne ei enää isone, vaan ne rupeaa katoamaan. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos tässä, joka on rauhaton sisimmässä. Sinä nyt annat sinun rauhasi. Uskon kautta Jeesuksessa Kristuksessa. Kiitos, että sinun voitelusi koskettaa vahvasti, väkevästi. Halleluja. Ja ihan armosta. Oremme ferraus sinä. Ja sä tiedät, Herra, monien esirukouspyynnöt näiden ihmisten puolesta, esirukouskohteiden puolesta. Herra, me rukoilemme, kosketa Herra, tuo luopio lapset ja luopio ihmiset takaisin. Kiitos, että kaikki on valmiina. Halleluja, ole ylistetty Isä, Poika ja Pyhä Henki.
Halleluja, halleluja, halleluja. Ihmeet ja merkit taas ilmenee. Oo, kuin ennenkin. Armonsa Herra lahjoittaa, vahvistaa heikonkin. Oliko se myös toivoa, että ihan tässä yleisesti rukoillaan sun sairauksien puolesta, niin anna vielä kädellä merkki, jos sellaisia on. Herra näkee nämä, Herra näkee kaikki. Joo, kaikki. Isä, me nyt rukoilemme ihan lapsenomaisesti Jeesuksen nimessä. Kosketa näitä ystäviä. Herra, kiitos, että sinä olet varannut heitä varten siunauksen. Kiitos Jeesus, että sairauden valtojenkin on murruttava. Halleluja, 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 halleluja. Mä kiitän sinua, että monien kohdalla nyt tapahtuu läpimurto, kunnia Jumalalle. Oi kiitos Herra. Ja Godefrischeni bro, kuinka moni haluaa uudistua uskossaan, niin tässä julkisessa rukouksessa rukoilen käsi ylös, siellä, kaikkialla siellä, Jumala siunatko. Kiitos Herra, että saamme tulla ja ottaa vastaan koko siunauksen. Kiitos, että uudistat tekosi. Ne on sinun väkeviä tekojasi. Ja Herra, kiitos tästä Pyhän Hengen tuulesta, joka puhaltaa. Tästä Pyhän Hengen ihanasta virvoituksesta, joka virvoittaa meidän henkemme, sielumme ja ruumiimme. Halleluja. Voitelu lisääntyy. Jeesus, kiitos, että olet läsnä. Aamen.